Ihanaa. Mä haluaisin semmosen pätkän, että Sanni soittaisi vähän mun pinkkiä stratoa. Se oli unelma. Täällä on ihan vitukova backkari siinä mielessä. Tossa on tommonen hair salon. Mä sain sovittua itselleni hiusten leikkuunkin. Koska nimittäin viimeksi kun mä oon käynyt hiusten leikkuussa, niin se oli vuosi sitten täällä samassa mestassa. Siellä on Kalle Kirjalainen, meidän valokuvaaja. Täällä on guest star Jesse Mäläskä. Tehdään pikahaastis. Mikä on Sannin lempibiisi soittaa livenä? Dementia. Siinä on hieno rock. Siinä on jytää. Okei. Mikä on teidän lempparibiisi? Pistää nyt on easy. En mä tiedä, onks tää nyt easy. Vilmasesta tulee kitarasoolo. Mä sanon Vilmasen, kun siinä tulee kitarasoolo. Mitä? Ilmanen? Siinä tulee kitarasoolo, vittu. Siitä on, mä kysyin, mitä on kivoin soittaa livenä. Niin. Snadio ihan easy. No siinä on kans oma fiilis, mut silleen, no se on vitun kiva aloittaa sun kans silleen, niin. Mut niinku. Siinä on vitun hyvä meininki. Jep. Jengi on aina ihan liekeä siitä. Joo. Mut mä digaan ite niistä niinku mättämisestä kitarasoolon soittamisesta. Niin. Sori nyt. Tsiikatkaa nyt täällä. Tuossa on kahvia. Mun hiuksia leikataan. Mä en voi uskoa, että mä oon silleen keikalle backerillä tällä hetkellä. Meikä vetää täällä koko keikan nyt tää testirunni huomista varten, että voiks täällä vetää, vaikka pysyks tää vireessä tai välttämättä pysy kuumetus. Täällä on jopa mehupuristia, hedelmiä. Kalle tuolla kyhäilee jotain mehuun. Meillä on tänään aika vitu special guesti in the fucking building. Check this out. Täällä on ihan... Oh my god. Play that funky music, Sanni. Oh my fucking god. No niin, nyt on kitaran tunnearvo noussut saman tien kuin vittu 1 000 000 euroa ainakin mun niinku, mun mittapuus. Pentatoninen hallus. Tää. Joo. Love it. Kiitos. Sitten vielä kun tapping. Ei mä osaa sitä. Ai mennä. Fucking love it. Fucking love it. Mitä tässä just tapahtuu? No silleen... Tää kitaran arvo silleen 1000 kertaa istui. Ainakin tunnin arvoltaan. Suomeksi Sanni opetti Robaa soittaa tuota skebaa. Jep. Miten pentatonista asteikkoa soitetaan? Niskan takaa. All you need. Onko siellä Haimilan vlogi käynnissä? Tää on semmos vlogaa, tää on in between. Okei. Pääsemme siihen Sanni-pätkään. Laita toi siihen. Sampo Sundström, hyvät naiset ja pahat naiset. Kumpi on siistimpi? Mut kumpi on siistimpi? Tässä on sellaista niinku sellaista neitsiä. Niin. Ne häpäistyy. Oh yeah! Näit vaan tulee. Se aivosti mun päällä. Paskaa. No mä oon yks paska koko jätkä. Tää mä oon with my buddy. Ui katso! Kaveri tuli sieltä. Täällä me ollaan. Kato, soittu käden tohon. Onks toi joku niinku... Onks tää joku niinku lämpäys? Mikä tää on, kun sä laittu käden tohon suoraan? Tolleen niinku... Jotenkin tulee vähän niinku... Vihjailevasti. Vihjaat sä jotain? Ohakka! Okei. Sup? What's fucking good? No. Niin.